Kertojen ääni -podcastissa sukellamme kirjallisuuden ja kirjoittamisen nurjalle puolelle. Tämä podcast on osa Aalho-mediaa ja minä olen Jukka Aalho. Tänään vieraana kirjailija Lasse Lindqvist. Aiheena on se, miten kirjoitetaan elämäkerta rapakon yli, miten kirjailija asettuu haastateltavan nahkoihin ja kuinka totta elämäkerran pitää oikeasti olla. Tervetuloa Kertojan ääni -podcastin pariin. Me olemme muuttumassa pikkuhiljaa lätkäpodcastiksi. Tänään vieraana Lasse Lindqvist, mutta puhutaan kuitenkin myös ihan kirjallisuudesta. Puhutaan elämäkerrosta. Aiheena elämäkerta valtameren yli. Mutta tervetuloa Lasse Lindqvist. Kiitos paljon Jukka. Hienoa olla täällä. Kaikki hyvät matsithan alkaa sillä, että puhutaan siitä tiimistä, pieni tiimiesittely, niin nyt on kuitenkin kirja, on henkilö, on sinä, on valtameri. Niin esittelisitkö vaikka, aloitetaan vaikka sinusta, kuka sinä olet? No siis, minä olen Otavan kirjailija, kirjoittanut aikaisemmin Tapio Suomisen elämäkerran Urheiluhullu stadionilta suljetulla osastolla, se oli mun eka kirja 2019. Nyt tämä Eerikin elämäkerta sitten mun toinen Otavan kirjani. Ja filosofian maisteri, kirjoittamisen ohjaaja, kirjailija, toimittaja, tosi monipuolinen kirjallisuusmies, mutta tosiaan toinen kirja nyt tulilla ja tosi tyytyväinen siihen. Ja se ikään kuin tiimiesittelyn seuraava osio onkin tämä kirja. Erik Perrin Lavalin leijona, lausunko nimen oikein, en ole varma, mutta tällainen kirja kuitenkin on. Minkälainen teos tämä on? Pitikö se Erik esitellä ensin? No voidaan ottaa jo, otetaan sentteri vai oliko laitapelaaja? No, kuitenkin sentteri, hyökkäyspäästä otetaan Erik Perrin Lavalle. Tervetuloa Erik ainakin esittelyyn. Joo, eli Erik Perrin Suomen liigan kaikkien aikojen kovin ulkomaalainen pistemies koko historiassa. Eli Suomessa tunnettu hahmo ja voittanut Stanley Cupin myöskin NHL:ssä ja pelannut myöskin Venäjän liigassa Jaromir Jagrin joukkuekaverina. Eli sieltäkin tulee mielenkiintoista tarinaa. Venäjän kulttuuri voi saada myös kritiikkiä aika lailla, mutta tulee myöskin positiivisessa hengessä kaikki ne ihmiset ja kaikki ne upeat muistot myös sieltä, että tässä on Pohjois-Amerikka, tässä on Suomi, tässä on Venäjä, jopa Sveitsi. Ja kun nämä yhdistetään Lasse Lindqvist ja Erik Perrin, niin syntyy jotakin, syntyy kirja. Millainen kirja on kyseessä? Tämä on kirja periksi antamattomuudesta, eli tämä on niin kuin siitä, miten kohdataan useita vaikeuksia ja miten tavallaan vaikeuksien kautta saavutetaan tavallaan se oma unelma ja noustaan niin kuin haastatten kautta voittoihin. Ja se on sinällä hauskaa, että tämä kirja on just tämmöinen, koska tämä työstöprosessikin oli todella vaikeuksien tavallaan niin kuin vaikeuksia vastaan tappelemista. Että oli vähän niin kuin Rocky Balboa-tarina tavallaan, että meidät aina lyötiin kanveesiin ja meidän oli pakko nousta sieltä. Että oli vaiheita, missä niin kuin tyli vaikka Erikin rakas isä kuolee kesken prosessin. Mä olin tehnyt kaikki kysymykset valmiiksi isälle. Isä kuoli ennen kuin ehti vastata. Oli sitä edetty totta kai isän syöpätaistelu pitkään ja se vaikeutti kaikkea. Sitten kun isä kuoli, niin oli 5 kuukauden tauko. Tavallaan suruaika. Se oli niin kova paikka Erkille. Ja korona oli samaan aikaan päällä ja tavallaan sitten ei toikaan, että tuli tämä sotatilanne, niin tuohon niin kuin noin lähelle, niin ei sekään helpottanut sit lopputyöstöä, että kun piti koko ajan uutisia seurata ja samaan aikaan se piti viimeistellä sun kirjaa, niin oli tässä niin kuin niin paljon haasteita ja paljon muitakin haasteita, että itsellekin kuoli sitten yksi sukulaisia läheltä siitä, että voi sanoa, että oli taistelu, mutta kirja on niin kuin semmoinen, että mä niin kuin tavallaan allekirjoitan sen periksi antamattomuuden siinä, että tämä on loistava kirja sekä lätkäjunnuille, yrittäjille, oikeastaan ihan kaikenlaisille ihmisille, jotka haluaa niin kuin tavallaan tavoittaa sen oman unelman ja oikeastaan ihan kelle vaan, että tavallaan myöskin arkisen työn ahartajalle, että kelle vaan, joka tarvitsee niin kuin tsemppiä, kun kohtaa haasteita elämässään.
Joo, ehdottomasti. Ja voin tähän yhtyä tähän ajatuksen. Sitten minähän varsinaisesti olen se vaikka urheilusta, en hirvittävästi tiedä, tykkään myllyttää, mutta yleensä Twitterissä myllytään. Mutta silti jotakin on näissä ikään kuin monesti on suuria urheiluhahmoa tai jotakin. Niissä tarinoissahan on juuri niitä hyvän tarinan elementtejä, on selkeä päähenkilö, on vastoinkäymisiä, on tavoitteita ja niistä syntyy sitten niin kuin hyviä tarinoita ja hyviä kirjoja. Ja vielä tuohon, että tämä on mukava päästä tällaisen vähän niin kuin tuntemattoman, itselle tuntemattoman alueen matkaan ja mukaan, vaikka itse sen asiantuntija olekaan. Ja kertoen näin, mehän puhutaan kirjoittamisesta ja kirjoista, nimenomaan sitä prosessista, niin minua tietenkin ensimmäinen suuri kysymys, mikä minulla tulee mieleen, että miten ylipäätään kävi näin, että juuri sinä ja juuri Erik päädyitte tekemään elämäkertakirjan? Tämä on varmaan tavallaan pitkä tarina siinä, että me tavattiin ekaa kertaa vuonna 2002 tai 2003. Vaikka se oli talvea 2002 loppuvuotta. Mä olin vasta 16 silloin. Erik oli ehkä 26 tai 27 siinä vaiheella. Ja tavattiin ja juteltiin sitten niin kuin Jyväskylässä lätkähallin pihassa. Ja mä olin vielä siihen aikaan, niin kuin mä olin tavallaan just niin kuin 17 vasta täyttämässä. Mä olin niin kuin korttelikiekkojoukkueen yhtenä valmentajana, apuvalmentaja niin kuin pikkupojille, semmoisen 7-vuotiaalla. Ja tavallaan se oli semmoista aikaa, että mulla oli just, mä olin eronnut mun ensirakkaudesta, ekasta tyttöystävästä, ja olin tosi alakuloinen, ja sitten Erik oli tavallaan mun roolimalli kaukalossa. Mä tavallaan katsoin, että miten tää kaveri taistelee kaukalossa. Mä sain siitä kauheasti virtaa ja tsemppiä, päästä yli siitä niin kuin sydänsurusta. Ja sitten paljon myöhemmin kävi niin, että mä lähetin sitten LinkedIn-palvelussa tuolle Erikille sitten tämän kuvan. Et pyysin kaveriksi laittaa, että muistatko vielä, kun pelasit aikoinaan täällä. Tuli takaisin Jyväskylään, kato 2010 sitten pelaamaan taas. Laitoin sen kuvan ja Erik hyväksyi mun kaveripyynnön ja laittoi jotain viestiä, että mahtava kuva, että tosi hienot lähetit. Ja sitten kun Erik siirtyi tuonne Tepsiin 2015, ja mulla siis mun ex-vaimo, silloin oltiin vielä yhdessä, niin vaimo sitten kannatti TPS:ää. Hän on Turusta päin ja laitoin Erikille viestiä, että kuva, missä on niin kuin vaimo Perin paidassa, Tepsin paidassa ja minä Jypin paidassa. Ja laitoin tavallaan siihen liittyen sitten semmoisen niin kuin tietynlaisen, niin kuin, että eikö se ole hauskaa, että me mennään peleihin, että toisella on Tepsin paita, sun paita, toisella Jypin paita. Ja me tavallaan jatkettiin sitä juttua siitä. Ja sitten yhtäkkiä, kun mulla avioero takana kaikki niin kuin taas oli, että mut oli pudotettu, niin kuin, että oli niin kuin rankat vaiheet. Mä muistin ne vanhat ajat, se eron. Ja Erik oli mun roolimalli. Ja mä katsoin, kun se pelasi playoff-pelejä sitten. Että mä luulin, että se oli se ura viimeinen kausi ehkä menossa. Mä mietin, että vitsi, että mä aistin, että Erikillä on niin upea tarina. Että pitäisiköhän laittaa sille viestiä ja ehdottaa elämäkertaa. Ja mä laitoin. Mä tein aika pitkänkin viestin, jossa mä myin sen koko idean. Ja hänhän innostui välittömästi ja vastasi, että sopiiko, oliko se vielä, että sopiiko ylihuomenna tuu Turkuun. Ja mä niin kuin sanoin sitten siinä, että joo, totta kai. Lähdin Turkuun, juteltiin lätkää varmaan ehkä 5 tuntia. Ihan niin kuin tosta vaan. Ja hän niin kuin vakuuttui sitten mun osaamista siinä, että mä niin kuin ymmärrän lajin ja mä oon niin kuin tällä alalla kova tekijä, koska hän niin kuin arvosti, että mulla on niin kuin kirjallisuudesta yliopistotutkinto. Ja mä tapasin hänen pojaan kaikkea ja sovittiin, että joo, tehdään tämä kirja. Ja sit se sitten lähti, että oli se niin kuin aika tavallaan niin kuin mielenkiintoista, että mä aina niin kuin välillä otettiin yhteyttä tolleen ja sitten yhtäkkiä mä vaan myin sen idean hänelle, että ja sitten se niin kuin lähti siitä. Kuulostaa siltä, että kannattaa yrittää ja saattaa joskus onnistua. Jos me laitetaan jonkinlaiselle aikajanalle nyt kuulijoille tätä koko prosessia, kirjaprosessia, niin minkälaisista aikajänteistä
hiukan siihen viittasitkin ikään kuin yhteiskunnan tapahtumien myötä, mutta että minkälaisena, minkälainen se oli se tämän kirjan aikajana? Liian pitkä. Eli 2018 me sovittiin, että me tehdään tämä kirja. Se 2018 keväällä tai kesällä oikeastaan tai siinä välissä me sovittiin, että me tehdään tämä kirja, että taisi olla kevät. Syksyllä olisi pitänyt periaatteessa jo aloittaa, mutta Eric tuli takaisin Jyppiin sitten Tepsistä, että en sano, että minä hänet houkuttelin, mutta vähän vihjesi, että olisi tarinan kannalta hienoa. Ja sitten kävikin näin, että saatiin sopimus sitten Jypin kanssa tehtyä. Ja, sitten palasi tänne, mutta sitten kävi niin vakava semmoinen polvivamma sitten Erikillä, että hän sanoi, että hän ei pysty keskittymään sekä pelaamiseen niin kuin uransa viimeistä kautta, että kirjan tekemiseen, koska se polvivamma on niin paha. Ja että hän joutui kuntouttamaan sitä niin paljon koko aika. Ja sitten me sovittiin, että ei hätää, aloitetaan vasta kauden jälkeen, kesällä 2019. No, sitten me aloitettiin kyllä, kun mun Tapio Suomenen kirja tuli sitten syksyllä 2019 sen jälkeen. Mutta eihän me pitkälle päästy, kun se korona tuli ja Erki isän syöpä tuli, syöpätaistelu kaikki. Ja tuli niin paljon ylimääräistä, että meille tuli sitten taukoja jo 2020. Ja sitten se isän kuolema oli tavallaan viimeinen niitti. Eli me jouduttiin taas siirtämään julkaisua. Siirrettiin julkaisua vuodella. Ja taas siinä vaiheessa, kun piti julkaista, kävikin niin, että me huomattiin, että ei. Että tavallaan, että me tarvitaan taaskin lisää aikaa, koska tuli niin paljon haasteita. Että laatu oli meille niin tärkeä siinä vaiheessa, että me jouduttiin sitä uhraamaan, että päätettiin, että tehdään tämä tosi hyvin, eikä niin kuin kiirehditä vaan sen vuoksi, että se pitäisi olla tiettynä päivänä ulkona. Ja se oli kyllä kova päätös, koska olisi totta kai halunnut julkaista se jo vuosi sitten, mutta sitten jotenkin nähtiin, ja kustannustoimittaja oli loistava, että hän niin kuin osasi niin kuin neuvoa meitä oikeaan suuntaan, että meidän kannattaa tehdä tämä huolella, koska me saadaan niin paljon parempaa laatua vielä. No, minkälaisia palikoita ja minkälaisia asioita ne sitten oli, jotka te saitte sitten laitettua oikean suuntaisesti ja niin kuin parannettua sitä kirjaa, niin minkälaisia asioita ne oli? Se oli ehkä enemmän sitä, että se oli vähän niin kuin väärinkäsitys siinä, että mä olin tehnyt ehkä vähän liian pitkän. Ja olennaista oli, että myös osataan sitten niin kuin tiivistää ja tehdä niin kuin oikein mittainen. Että osataan nähdä, mistä me otetaan pois. Koska jos me olisi tehty joku 1000-sivuinen kirja, se ei olisi varmaan myynyt mitään, se ei olisi varmaan kiinnostanut ketään, se olisi ollut liian pitkä. Ja musta tuntuu, että niin kuin se oli enemmän, että osattiin niin kuin fokusoida olennaiseen ja nähdä olennaiseen. Se oli musta niin kuin se juttu siinä. Ja kyllä mä itse ainakin koen, että me päästiin paljon parempaan lopputulokseen kuin sille, että me niin kuin väkisin julkaistaan vaan jotain. Ja siinä on aika rankkoja aiheitakin, että kyllä meidän välillä, niin kuin, kun tuli toi, niin kuin, että Erkki on niin kuin seksuaalisesti hyväksikäytetty, tai niin kuin ainakin jossain määrin, vaikkei nyt tavallaan tämä hyväksikäyttö ei niin pitkälle päässytkään, niin tietty se traumataso, mikä siinä oli, niin olihan toikin tavallaan aika haastavaa, että miten sitä lähestytään ja kaikki, että miten mä kaikki small talkit puhun, että saa niin kuin Erkin oikeaan rentoon tilaan. Et kyllä tämä oli semmoinen niin kuin kirja, että koin välillä, että mun pitää olla tosi tarkkana, miten mä lähestyn tiettyjä rankkoja aiheita, koska ne oli selkeästi kohdehenkilöllä aika vaikeita, vaikeita juttuja puhua. No sitten ikään kuin, kun ei tiedä, en minä eikä välttämättä moni kuulijakaan tiedä, että no miten ikään kuin elämäkerta syntyy ja vielä ikään kuin tällainen elämäkerta, tässä on kuitenkin minäkertoja tässä kirjassa ja puhutaan Erikin näkökulmasta ja hän puhuu minän muodossa, niin miten päästään siitä, että on henkilö, suuri urheilija, jolla on se oma tarinansa, niin miten päädytään siihen, että se kertoo ikään kuin suomenkielisellä lauseella minä muodossa? Eli ikään kuin minkälainen se prosessi on, haastatteluita, oliko teillä luottamusharjoituksia, mitä kaikkea sinne voi kuulua? Mä voin sanoa, että siis mikä tuossa on kiinnostavinta, että mitä varmaan kuulijat ei välttämättä tiedä, on se, että kun päättää tehdä minä muodossa, niin
Mun mielestä se on paljon haastavampaa kuin tehdä kolmannessa persoonassa, koska se minä muuta pakotti mut niin kuin, vähän niin kuin näyttelijäksi. Että tavallaan, että mun täytyy päästä niin syvälle Erkin pään sisään, tuntea se niin hyvin, että tavallaan että mä saan sen kohdehenkilön aivot, ajatukset vähän niin kuin lainaan. Että mun täytyy vähän niin kuin muuttua Erik Perriniksi, että mä pystyn ymmärtämään häntä, samastumaan ja kertomaan, kuten hän sen kertoisi. Ja tämä ei olisi onnistunut elämässä hypännyt vähän niin kuin syvään päähän tässä, että mun piti käydä läpi ihan kaikki ne hetket ja tunteet, niin kuin mä olisin itse kokenut ne asiat. Ja se oli rankkaa, että tavallaan, että enhän mä pystynyt itse pääsemään vaikka niin kuin jonnekin NHL-pukukoppiin oikeasti, mutta mun piti pystyä kuvittelemaan tasan tarkkaan, millaista siellä oli, millaista jäällä oli jossain, millaista oli olla seksuaalisen hyväksikäytön uhri. Ja se oli aika raadullinen prosessi, käydä kaikki ne tunteet ja olla niin kuin se näyttelijä. Et tietenkin, että jos konkreettista niin kuin työstöä miettii, että totta kai haastatteluita oli ihan valtava määrä. Ja nauhojen purkamista oli valtava määrä. Ja että tavallaan litteroin ne kaikki. Ja se oli aika haastavaa, koska mä opin ajattelemaan englanniksi. Eli kun oli keskustelupitoisempi jakso, niin mä ajattelin toisaalta että tavallaan, että niin kuin ajattelin englanniksi koko aika. Ja sitten oli haastavaa, kun piti kirjoittaa. Piti kääntää aivot takaisin suomeen. Eli teksti kirjoittiin suomeksi, mutta mä elin pitkiä aikaa niin kuin Floridan rytmissä tavallaan, että mä viritin, että mä heräsin silleen iltapäivällä, että mä pidin niin kuin itteni skarppina keskusteluissa, koska Erkillä tietenkin aika oli täysin eri. Että piti olla niin, että kun hänellä kello on vaikka 12, se on mullakin 12, että mä olin yhtä pirteenä. Ja se oli haastavaa, että mä olin niin kuin aina niin kuin vähän niin kuin Suomen iltajassa, mulla saattoi olla päivä. Koska mä halusin tehdä sen niin, että mä vähän niin kuin elän Floridassa, että mä vahingossakaan oon niin, että kun me puhutaan illasta Suomen aikaan, että mä olisinkin väsynyt. Koska mä en olisi osannut niin kuin välttämättä saada kaikkia niitä sävyjä, osannut haastatella ihan niin hyvin. Ja tietenkin se, että sitten kun mä niin kuin purin kaikki ne nauhat englanniksi, no siinä on se kääntötyö, mutta kun ei se ole pelkkää kääntämistä niin kuin suoraan, vaan sun pitää tavoittaa täsmälleen oikea vastine, miten suomeksi asiat menee. Se on haastavaa, koska mä olin perfektionisti, että tavallaan siinä meni se aika, koska mä en voi vaan, jos teet ulkolaisen pelaajan elämänkertaa, sun täytyy pystyä sanomaan se suomeksi täsmälleen niillä sävyillä, mitä se tarkoittaa englanniksi. Ja se on mun mielestä kaikkea haastavaa. Ja tämä tulee mieleen Daniel Day-Lewis, viimeinen mohikaani elää tota, roolia hahmonsa nahoissa, jotta pystyy sitä kuvailemaan. Niin hiukan samantyyppistä hauskaa metodin näyttelemistä myös kirjallisuuden pariin. Kuulostaa mukavalta. No sitten kun puhutaan, jos kirjallisuudessa puhutaan autofiktiosta ja puhutaan ikään kuin, en tiedä onko se trendi jo mennyt ehkä, joka on menossa ainakin ohi ikään kuin, että otetaan se oma elämä lähtökohdaksi ja käsitellään sitä fiktion keinon, jolloin saa periaatteessa tehdä mitä vaan, eikä tarvitse olla niin tarkka vaikka faktojen kanssa. Mutta sitten kun tehdään elämäkertaa ja faktoihin ja niin kuin historiallista tai historiallisiin tapahtumiin, lähihistoria perustuvaa elämäkertaa, niin sitten oletus on kuitenkin se, että jos siellä kuvataan jotakin vaikka säätilaa jollekin päivälle, niin jos siinä sanotaan, että vesi ripistelee auton ikkunaan, niin sitten toivottavasti siellä myös vesi ripistelee. Niin näin minä ainakin sen ajattelen. Niin minkälainen on tämän teoksen ikään kuin tämä suhde siihen todellisuuteen ja niin kuin siihen historian siinä mielessä, että kun siellä kuvataan jotakin hyvin pientäkin vaikka ympäristön elementtejä, eletään siinä hetkessä, niin kuinka lähellä se on sitä hetkeä, jota sillä on oikeastikin joku tai Erik eli? Kyllä se täytyy olla täsmälleen sellainen kuin se oli. Ja tossa on se haaste, koska tavallaan kun sitä teki, niin aina kun oli pikkusenkin epävarma, oliko se asia just näin,
paistuiko siellä aurinko just silloin? tai oliko siellä pilvistä tai mitä kaikkea, niin vaikka se olisi noin pieni asia, silti mä laitoin merkinnän. Tarkista tämä. Ja me käytiin tavallaan niin kuin tarkistuskeskusteluita myöhemmin. Ja mä muistan, että ne oli semmoisia, että Erkki saattoi vielä naurattaakin, että onko se nyt väliä, että laita sinne paistamaan aurinko tai melkein. Että me tavallaan me ei ole pakko niin kuin palata niihin kuitenkin niissä keskusteluissa. Ja sitä mä en ole ihan varma, että voiko siellä olla joku semmoinen kohta, että mä oon nyt, ettei ole muistettu, että me sovittiin, että okei, että siellä sato vettä. Mutta tavallaan mä en usko, koska mä olin itse vähän niin kuin liiankin tarkka niin kuin tuollaisessa niin kuin pienessä, kun se on tavallaan, kun se on tietokirja. Niin ei sinne voi, niin kuin, vaikka kuinka haluaisi tehdä proosaa, että haluaisi, niin kuin, että on parempi tekstinä siksi, kun mä osaan tänne niin kuin tavallaan ripotella näitä tämmöisiä niin kuin tunnelmakeinoja ja kaikkea, niin mä olin sitten vähän niin kuin liiankin tarkka, ja se voi olla, mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, koska ehkä mä koin, että tämän tyylisessä kirjassa on pakko kuitenkin niin kuin olla aina rehellinen, etkä saa poiketa faktoista hetkeksikään. Niin, ja minusta korostaa niin kuin hyvältä linjanvedolta, ainakin ikään kuin lukijan näkökulmasta. Ainakin minä lukijana oletan kuitenkin, että se no, niitä suurilta merkityksellisiltä osioiltaan on ikään kuin totta, että jos siinä tapahtuu, en tiedä, juna-onnettomuus, joka johtuu lumisateesta, niin on hyvä, että se on ollut juna eikä rekka-auto ja lunta eikä vettä. Mutta sitten näin kirjoittamisen sitä kiinnostuneena ihmisenä meillä kiinnostaa ikään kuin juuri tämä ääni ja tämä kertojan ääni, kun kertojan ääni podcastissa ollaan. Ja puhuit siitä, että hait ja elit niin kuin myös sinne Suomeen sitä Erkin, sitä omaa ääntä, niin voit olla eikö paras tai huonoin ihminen, jolta tätä kysyä, mutta näin lopputuloksen nähneen ja tehneen, niin kuinka hyvin sinusta tuntuu, että siitä kuuluu nimenomaan Erkin ääni? Kyllä musta tuntuu, että se kuuluu niin kuin ainutta, mitä joku lukija voi pohtia, joka tuntee Erkin tällaisen niin kuin, julkisuuteen antaman minän. Ne voi välillä pohtia, että ei Erik välttämättä ihan noin sanoisi tai jotain, mutta sitten mä olin raudullisen rehellinen siinä. Kyllä se vaan just niin sano. Ja me tehtiin tietyt tavalla linjanvedot, että uskallettiin olla tosi avoimia, tosi rehellisiä. Eli tavallaan se on mun mielestä se juttu, että jos tavallaan julkisuudessa tietty urheilija on, se on vähän niin kuin, siinä on tietty kuorrutus, miten sä niin kuin kerrot tietyt asiat. Mutta tässä uskallettiin kyllä myöskin kritisoida ja uskallettiin, ja me sovittiin nämä asiat ennalta, ja siksi mua välillä niin kuin vähän häiritsee, jos joku ajattelee, että tavallaan, että ei se sanoisi noin suoraan näistä, mutta kun hän nyt halusi kirjassaan puhua tietyt asiat todellakin suoraan. Ja tämä uskallus ja nämä ihmisethän on semmoinen sanapari, mikä minullakin kävi mielessä, kun sitä luin, että kuitenkin kun puhutaan urheilijasta, ihmisestä, jolla on selkeästi suuri drive, suuret tavoitteet, vastoinkäymisiä, voittoja ja kaikkea tämmöistä niin kuin vuoristorataa. Ja kun sinne sitten lisätään sellaisia ihmisiä, jotka menevät ikään kuin joko myötäkarvan tai vastakarvaan näitä tilanteita, niin sitten myös näistä vastakarvaan menijöistä ainakin osittain puhutaan kuitenkin hyvin suoraan siitä, että en sano arvosteluksi, mutta ikään kuin annetaan se oma arvio siitä. Niin minkälaisia keskusteluita tai liittyykö tähän jotakin semmoisia niin kuin vaikka kustantamisen kulttuurien välisiä juttuja, että no Suomessa saatettaisiin sanoa näin suoraan, mutta ei Pohjois-Amerikassa. Ikään kuin tämä arvostelemisen tai arvioiden antamisen problematiikka. Kyllä noista puhuttiin sekä kustannustoimittajan kanssa että niin kuin totta kai kohdehenkilön kanssa. Sitten se on eri juttu, että sitten jossain vaiheessa, kun me päätetään tämä kääntää, meidän pitää uudestaan pohtia. Että tavallaan niitä sävyjä, että miten sitten taas siellä, että niin kuin niiden kulttuurin lukijat, että miten meidän kannattaa tietyt asiat ilmaista, niin sitten kannattaa vielä pikkasen miettiä sitä, että me saatetaan tehdä vielä pikkasen uutta versioa ennen käännöstyötä tiettyihin kohtiin, jos siellä on joku juttu, missä me halutaan niin kuin vähän eri sävyä,
mikä Suomessa on tavallaan ok, mutta siellä kulttuurissa olisi vähän niin kuin pikkasen jotain sävyä ehkä niin kuin vähän niin kuin sanomisen tapaa tai jotain ehkä vähän niin kuin muokata niin kuin kulttuuriin sopivammaksi. Niinpä. Totta kai, että tämä on haastava kysymys, mutta kyllä me puhuttiin paljon näistä aiheista. Mm. No, no sitten mainitsit tuon kielen. Tämä on niin kuin hauska yhdistelmä, tämä suomi ja englanti, niin se kuitenkin on syntynyt suomeksi, ikään kuin valmiina teoksena se on suomeksi, joka sitten voitaisiin lokalisoida tai kääntää vaikka englanniksi. Niin miten sitten Erikin suhde tähän kirjaan, ikään kuin, että onko hän lukenut sen Google Translate-version miten hän on niin kuin pystynyt vuorovaikuttamaan tämän valmiin teoksen kanssa? Tämä onkin tavallaan haastavaa, että niin kuin, hän on joutunut luottamaan muhun tosi paljon. Että hän tietää, mitä me on valittu ja mitä, niin kuin, mitä me halutaan sinne. Mitkä sävyt, mitkä tarinat, mutta hän ei kuitenkaan lukenut sitä tekstiä. Että hän pystyy vain kuulemaan siitä pelikavereiltaan Suomesta, heidän kertomaan, että mitä he on mieltä. Tähän tyyliin, että tavallaan mä tykkäsin tosi paljon, että vaikka Jukka Jalonen, entinen valmentaja, maajoukkueen valmentaja Suomessa, niin kehuu maasta taivaisiin tätä kirjaa. Että tavallaan musta tuntuu, että silloin kun mä tämän palautteen kerroin Erikille kasvokkain, niin hän oli tosi otettu, koska hän arvostaa Jukka Jalosta hyvin korkealle. Ja että Jukka tykkäsi, niin hän tavallaan uskoo, että nyt se on niin kuin myöskin jääkiekkoisesti tosi uskottava ja tavallaan toimiva, koska Jukka antoi tämän palautteen. Mm. No mainitsit sen mahdollisen kääntämisen, ja, niin onko tällaista horisontissa nähtävissä, että sitä tulisi munkinkielisiä versioita? Kyllä mä uskon, että me tehdään se englanninkielinen versio, mutta mä en vielä rupea niin kuin niistä neuvottelusta puhumaan, koska ne on vielä vaiheessa, että pitää eka katsoa, että miten tämä joulumyynti menee ja miten kaikki, niin kuin, mitä tämä vastaanotto nyt etenee, että toivottavasti mahdollisimman pian saadaan myöskin käännettyä. Mm. No taikasanan vastaanotto vilahti lauseessa, niin nyt kuitenkin kirja on ollut maailmassa ei kovin kauan, mutta jonkin aikaa, minkälainen sen vastaanotto on ollut? No äänikirjasivustolla todella hyvä, että on ollut niinku keskiarvo 4.3/5 ihan niinku sadoista arvioista ja se on musta niinku aivan loistava, mutta sitten välillä tuntuu, että ehkä äänikirjaa kuunnellaan enemmän kuin luetaan fyysistä, että se on vähän se pelko, että nyt toivoisi tavallaan, että se fyysinenkin sitten myisi hyvin nyt joulumyynnissä ja tällä, että tavallaan kaikki ei vaan kuuntelisi, koska meillä on loistava lukija Panu Kangas, mä oon tosi tyytyväinen äänikirjaa, mutta en mä tiedä, kun se äänikirja tuli samaan aikaan kuin painettu kirja, että syöksi sitten vähän myöskin ostajalukijoita, voi olla. Mutta kyllä palaute on ollut tosi positiivista tähän asti, ja tietyt kritisoidut ihmiset totta kai sitten on vähän ehkä saattanut älähtää ja vähän suuttuakin jostain jutuista, mutta tuntuu, että kaikki nämä on niin kuin kuitenkin nyt niin kuin pikkuhiljaa niin kuin tasottunut, että ihmiset on ymmärtänyt, että ei siellä ketään niin kuin tavallaan haluta mustamaalata tai niin kuin tahalle haukkuu, vaan ne niin kuin liittyy siihen sen hetkisiin fiiliksiin, mitä Erkillä oli vaikka vuonna, no mikä vuosi nyt olikaan, siis monta vuotta sitten, ja nyt tavallaan välit on sovittu, nyt kaikki on hyvin, että tavallaan siinä yritetään kuvata sitä, miten hän koki sillä hetkellä, ja se on musta tärkeää, että tavallaan tämä menee kuin elokuva, että totta kai ne fiilikset, jos 20-vuotias Erik kertoo, me halutaan, että siellä on se 20-vuotias Erik, ei niin, että mä kertoisin nykyajassa tavallaan tälleen, että miten nykyään lähemmäs 50-vuotias Erik siellä sitten niin kuin arvostelisi 20-vuotiaan Erikin tekemisiä tai moralisoisi jotain valintoja. Että ei ehkä niin, enemmänkään niin, vaan enemmän niin, että me uskalletaan usein kuitenkin antaa sen vähän nuoren naivin Erikin olla siellä, eikä liikaa mennä siihen, että hän itse niin kuin nykypäivänä rupeisi niin kuin pohtimaan niitä, vaikka siitäkin voi vähän olla siellä välillä. Hmm. Ja minä voin antaa myös lukijapalautetta tässä vaiheessa, että minusta
tai tuo jotenkin avasi sitä, niitä tunnelmia, mitä itsellä oli, kun luki niitä ikään kuin nuoren Eerikin toilailuja osittain, niin siinähän tuli hiukan semmoinen, hartiat nousee, pieni irvistys kyllä. Tulee, että okei, että no, onko tämä nyt ihan validia tehdä näin, mutta sitten kuitenkin kävi ilmi sieltä, hyvin otettiin se vain oli sitä aikaa, sitä ihmistä, sitä todellisuutta, niin minusta se on mukavasti niin kuin hyvässä tasapainossa säilytetty sitä aitoutta siinäkin mielessä. Hyvä kuulla. Tavallaan ehkä se, että mä haluan sitä painottaa tietyllä tavalla, kun kaikki tietää sen, että kun ne lukee, että siellä on tämä hyväksikäyttökokemus kaikki, niin tietyllä tavalla siellä on sitä semmoista niin kuin paetaan alkoholiin, paetaan bileitykseen, paetaan. Ja se ehkä vähän niin kuin Ehkä tavallaan mä halusin, että ihmiset pohtisivat sitä, että traumojen vaikutusta ihmiseen. Koska jos on tiettyjä traumoja, ne voi vaikuttaa ja ei välttämättä aina toimi silleen, kun ehkä niin kuin olisi järkevää kaikissa tilanteissa. Mutta sitten tavallaan se, että ei siellä niin kuin silleen niin kuin mitään niin kuin ihan kauheata tapahdu, mutta välillä on semmoisia juttuja, että välillä voi pohtia, että olisiko tätä juttua voinut pohtia toisen kerran. Mutta sitten pitää ymmärtää sen ihmisen elämähistoria, kaikki, mikä vaikuttaa kaikkeen. Niin, ja saatan olla väärässä, mutta minusta tuntuu tavallaan siltä, että myös sitten tällaisten oikeiden ihmisten kautta, jotka ovat tehneet ei hirveän huonoja valintoja, mutta ikään kuin olisivat voineet käyttäytyä paremmin, niin heidän kauttaan on jollakin tapaa turvallista kokea näitä tunteita myös itse. Ikään kuin, että jos se olisi vaikka fiktiivinen henkilö, joka tekisi näin, niin olisiko se sitten kirjailijan vastuulla? Että no miksi sinä laitoit sinun henkilösi tekemään näin, aivan. Eikö tämä ole aika halpamainen kikka? Mutta että kun on kyseessä oikea ihminen, joka tekee näitä asioita, niin sitten oudosti, ainakin minusta tuntuu ikään kuin turvallisessa ympäristössä, sen totuuden turvin voi kokea niitä hiukan vaikeitakin tunteita. Just. Tämä on just se, mitä mä ehkä haen takaa, että jos on ihminen, jolla on ollut vastaavaa, niin se pystyy tavallaan hyväksymään sen oman tavallaan, että jos siellä on jotain niin kuin pakenemismekanismeja, miten pakenee vaikeita asioita, huomaa, että ahaa, tälläkin on, ja tavallaan ymmärtämään. Ja jos miettii Joran Fleury, tätä lätkänpelaajaa, joka niin koki paljon pahempaa, että Fleury koki niin kuin aivan uskomattomia, niin kuin, että sitä hyväksikäytettiin pitkään. Ja hänestäkin tuli kirja, mä luin sen alle, ja kun mä luin sen alle ennen tätä kirjaa, mä en tiennyt, että myös Eerikkiä on käytetty seksuaalisesti hyväksi. Mutta silloin, kun mä aloitin tämän kirjan tekemisen, mä seurustelin sellaisen tytön kanssa, tässä naisen kanssa, jota oli myöskin käytetty seksuaalisesti hyväksi, siis aikoinaan. Eli tavallaan, niin kuin, ja silloin, kun mä vieläkään tiennyt, että mä oon rupeamassa tekemään kirjaa, mutta mä sain tavallaan tietoa sen mun tyttöystävän kautta, miten vaikeaa se oli nousta siitä. Ja tavallaan kaikki tämä niinku oli vähän niin kuin kohtaloa tai jotain, että se oli uskomatonta, miten tämmöistä tapahtui, että mä perehdyin tähän teemaan niin paljon tietämättä, että mä tuun menee tähän teemaan aika syvälle. Kyllä. No sitten jos katsotaan, käännetään menneisyydestä elämäkerrasta, katsotaan vaikka sinun elämäkertaasi tulevaisuuteen siinä mielessä, että kirjailijana on nyt sinulta tullut kaksi urheiluun liittyvää elämäkertaa, Tapio Suominen ja nyt Erik Perrin, mitä seuraavaksi tulee? Tuleeko kolmas urheilija elämäkerta vai tuleeko jotakin muuta? Mitä sinun tulevaisuudessasi on? Tulee kolmaskin urheilijaelämäkerta, mutta se tulee vähän myöhemmin. Eli nimeä en saa paljastaa ja se ilmestyy vasta 2024, mutta voin sanoa, että tulee tosi kovan tason urheilijasta, joka niin kuin on ihan maailman parhaat teoksen lajissaan. Mutta se on tosiaan vasta sen ajan juttu, että mä en voi siitä vielä puhua. Ja nyt seuraavaksi tulee kokkikirja seuraavaksi, joka on taas niin kuin uusi aluevaltaus mulle, että tehdä mielenkiintoinen kokkikirja, joka on tavallaan kokkielämäkerta. Tämmöinen yksityiskokki kuin Markku Mutanen, joka on ollut Fuengirolassa tuolla niin kuin just Espanjan aurinkorannikolla kokoannut miljonääreille ja suomalaisen julkiksille. Mutta hän on tavallaan tuntematon nimi Suomessa toistaiseksi tavallaan, koska hän on niin kuin ollut siellä Espanjassa niin paljon.
mutta sitten hän on kuitenkin laadultaan todella hyvä. Eli hän laittaa loistavaa ruokaa ja hän on mielenkiintoinen värikäs persoona ja se kirja tulee osoittamaan, miksi hän on niin kuin tämän kirjan arvona ja miksi, hän niin kuin, miksi hänen tarinansa on aivan mieletön oikeasti, mutta mä en voi sitä vielä paljon kertoa, koska mä haluan pitää se vähän yllätyksenä, että siellä on suuria julkiksia mukana tarinassa Veskuloirista lähtien, jota kohdataan tai haastatellaan, kenelle kokataan. Sami Heipperit, Niko Kivelät, Raija Oraset, Jukka Kuoppamäät. Tosi paljon niin kuin, tämmöisiä niin kuin julkisuuden henkilöitä, jotka on siellä mukana. Mutta no, sen näkee sitten, kun se tulee. Mutta on niin kuin, paljon tekeillä, mutta vielä voi niin kuin, tosi vähän tässä vaiheessa kertoa. No, puhuttiin sitä metodinäyttelemisestä, niin onko, oletko hankkinut liekittimet ja flambeerausvälineet kotiin ja olet siirtynyt kohti huippukokkiutta vai millä tavalla lähestyt tätä kokkikirjaa? Mä en uskalla ainakaan vielä myöntää, että mitä mä oon tehnyt, koska sitten kaikki rupeaa odottamaan, että mä osaan kokata itsekin yhtä hyvin. Että, joku voi kuvitella, että mulla on täällä kaikki kokivaatteet ja mulla on niin kuin, mä harjoittelen tiukasti. Voi olla, että on tottakin. Että niin, niin. Ja voihan se olla näin, että yksi tapa, millä kokkausta voi nauttia, on se, että syö hyvin. Niin voit sitäkin kokeilla, että syöt erityisen hyviä ruokia, valmistaudut. Kyllä, se on ehkä niin kuin enemmän lähemmänä totuutta, mutta kyllä voi olla, että mä niin kuin kehitän myös omaa kokintaitoa, koska mulla on vaan semmoinen halu, että jos mä kerran tämmöistä teen, ja mä voin itse olla tosi huono kokki. Että on se kiva, niin kuin, kiva opetella, mutta se on vähän, että nyt ainakin ei ole kielihaasteita silleen, tavallaan kieli, että olisi pakko, tai tavallaan niin kuin aikatauluhaaste, että olisi pakko elää Floridan rytmissä koko aika. Että niin kuin, kun mä teen englanniksi, niin se ei ole ongelma niin kuin kielen puolesta, vaan ehkä se, että mä osasin niin kuin virittää aivot siihen jatkuvaan, että mä niin kuin olen vähän niin kuin natiivi jenkki tai konukki. Että mä katoin sarjoja, mä katoin elokuvia pelkästään sillä kielellä, katoin urheilua. Että se välillä tuntui jopa oudolta, että joku soitti mulle, suomalainen kaveri, ja mä meinaan ruveta puhua englantia puhelimessa. Että mä olin niin kuin tavallaan niin virittynyt siihen fokukseen, että se fokus oli niin syvä, että mun piti koko ajan niin kuin muistaa, että niin kuin nyt mä teen englanniksi. Ja sitten se oli haastavaa, että tavallaan niin kuin vaihtaa suomeksi. Tai se, että jos oli vaikka kustannustoimittaja palaveri, että sopiiko sulla vaikka kello 10 aamulla. Mä totta kai sopii. Ja sitten mä joudun niin kuin nukkumaan naurettavat unet, koska mun rytmi on aivan eri. Mm. Että kyllä tämä niin kuin, tämä teki haasteita. Ja tuohon perinkirjaan palautakseni sen verran, että tavallaan jos miettii sitä, että lopputyöstö ja se stressin määrä, että sen saa valmiiksi. Mä joudun ambulanssilla sairaalaan, koska mun fokus oli niin kova, ja sitten kun se oli niin kaikki ne rytmihaasteet, mä nukuin aika huonosti sen loppuvaiheen, ja mä luulin, että mä sain aivoinfarktin, että mulle tuli niin toinen puoli puutu tavallaan niin kehosta, ja tuntui, että suu roikkuu. Ja mä olin tosi huolessa, että ihan oikeasti, kun mä olin lukenut, että just tämmöiset oireet. Ja soitin ambulanssi mun sairaalassa, mun tutkittiin siellä. Ja no, onneksi näin ei sitten kuitenkaan ollut. Et se oli tutkimusten jälkeen niinku, tämmöinen kuin harvinainen migreenikohtaus, tai niin en ainakin sano. Mulla ei koskaan ollut mitään migreeniä, mutta niinku, tosi harvinainen. Ja tavallaan onni onnettomuudessa, mutta mulla totta kai oli, että mulla oli kuumetta ja oli sellainen kipeä olo. Mutta siellä sairaalassa mulle sanottiin, että nyt otat ihan rennosti, että ne katsoit töitä. Et, no, enkä mä sitten kuitenkin niinku ruvennut päätellä, että okei, mä teen vaan niinku ihan salaa, että mä, niinku, mä vähän tarkistelen näitä mun korjauksia. Ja teinhän mä taas niinku niitä pikkuhiomisia, mutta mä tein ilman stressiä. Mutta silti mä tein sairaalasängyssä, vaikka puhelimenkin välityksellä, mä tein töitä ja mä viimeistelin mun kirjaa. Ja mä mietin, että jos mä kuolen siihen, että mä viimeistelen mun kirjaa, joka on mun kutsumus, niin sitten mä kuolen siten, mitä mä haluan kuolla. No niin, laitamme tähän pisteeseen. Tästä ei päästä enää ylös alas vasemmalla eikä oikealla. Työtä on nähty, vastoinkäymisiä on ollut, ambulansseja, junaonnettomuuksia, lumia ja mutavyöriä. Kaikkia on mahtunut ainakin tähän autofiktiiviseen versioon tästä elämästä. Kyllä. Kiitos Lasse Lindqvist.
mielenkiintoista tarinasta ja suosittelen kaikille kuulijoille, jos yhtään suuret ihmiset kiinnostaa, niin Erik Berin Lavalin leijona löytyy sieltä kirjakaupasta myös äänikirjapalvelusta. Mutta jos joku haluaisi nyt janoa lisää Lasse Lindqvistia, niin mihin ohjaisit hänet menemään? No hänen kannattaa mennä Otavan sivuille katsomaan sieltä ainakin niin kuin mun teoksesta lisätietoa. Ja totta kai mun Facebookin, sieltä kannattaa katsoa, koska siellä mä nyt on aktiivisin. Vaikka yritän nyt Instagraminkin tulla niin kuin pikkuhiljaa tässä ja muuta. Ja LinkedInistä löytää myös, että kannattaa verkostoitua ja kannattaa ottaa mun yhteyttä, koska mä tosi mielellään vastaan lukijakysymyksiin ja annan sitten annan mielellään vinkkejäkin, koska kirjoittamisen ohjelmistakin tehnyt, niin totta kai tosi mielellään, että jos joku haluaa kysyä muuta jotain, niin anna vinkkejä ja anna niin kuin kaikenlaista, että on valmis aina vastaamaan, aina niin kuin yritän olla tavoitettavissa, että näin. Yes. No niin, ei muuta kuin viestiä viuhumaan suoraan yläkulmaan, alakulmaan, minne se meneekin. Kiitos Lasse ja ei muuta kuin ensi jakso. Kiitos paljon. Lisää Kertojan ääntä osoitteessa kertojanaani.fi. Voit muun muassa hakea vieraaksi, antaa palautetta ja lukea kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta. Minä olen Jukka Aalho ja tämä podcast on osa Aalho Mediaa.